Morjesta moi vaan kaikille ihmisille siellä ruudun toisella puolella. Tervetuloa seuraamaan toista minipelailua, joka on tällä kertaa Disneyn Pocahontas. Mä itse asiassa aloitin tämän pelaamisen jo kerran, mutta sitten kävikin niin, että Fraps ei ollut sitä nauhoittanut ja mun pitää pelata tää peli kokonaan alusta. Demot pois. No, ei mulla muuta, niin nyt tässä se pelailu tulee sitten toivottavasti. Ja aloitetaan peliä, katsotaan mitä tapahtuu. I have seen a vision. Strange clouds loom on the horizon. Pocahontas, you must help us through a time of danger and change. Kiva ääni kuuluu tosta nuotiosta. Your path will be difficult, but all around you are animal spirits. Seek them out and let them guide you. Joo, eli pelin idea on periaatteessa se, että kuljetaan pitkin mettää niin Pocahontasilla ja Pocahontas and Miko can help each other solve puzzles. Press this button to switch between them. Ja eli siis kuljetaan pitkin mettää niin tuolla Pocahontasilla ja Mikolla. Ja ratkaistaan pusleja. Erilaisia pusleja. Niinku molemmat hahmot pitää periaatteessa saada niinku kentän loppuun asti. Ja Pocahontas ei osaa mitään. Hän on siis maailman hyödyttömin nainen tällä hetkellä. Eli mun pitää opettaa se niiden eläinhenkiä. Pocahontasilla pitää kerätä eläinhenkiä. Eläinten henkiä. Ja se on niinku näiden kenttien idea. Siinä on peura. Täytyy käydä auttamassa se irti noista puskista. Mut ensin keräilen näitä marjoja täällä Miikolla. Ne on vähän niinku tän idea. Sen mä vaan sanon, että musiikit on tässäkin pelissä aivan loistavat. Samoin kuin tossa Leijonan kuninkaassa. Mun mielestä tässä ne on jopa melkein paremmat. Mä rakastan kuunnella tätä musiikkia tässä. Some animals have special powers. By helping them, Pocahontas can become stronger. Ja se referaa tohon peuraan. Eli mennään etsiin, mennään auttamaan peuraa. Jahka ensin saadaan Miikolle marjoja. Joo, tosiaan niin mä sanoin, että mä oon pelannut näitä Segan pelejä. Segan pieniä pelejä. Pieniä Disney-pelejä. Itse asiassa älä painike. Mistähän tän saa pauselle? No ei sille mitään väliä ole. Ihan hyvä pause. Tossa näkyy ne kaikki eläimet, mitkä meidän pitää kerätä. Mut minäpä tarkistan, että nauhoittaa antaa varmasti ja palataan kohta takaisin asiaan. Joo, ihan hyvin nauhoittaa. Eli jatketaan matkaa ja mennään auttaa tätä peuraa. No peura, onko sulla joku ongelma? Noi, Pocahontas osaa nostaa oksia. Se on hyvä toi peura, kun se lähtee, niin sillä lailla. Morjens! Ai niin, mun piti antaa sulle mun voima, sori. Ota siitä se. Morjens, mun pitikin mennä tonne. Tyhmä peura. You earned the spirit of the deer. Now you can run faster and jump further. Press start to see which spirits you have. Press A while walking and you can run. Try it. No Pocahontas ei siis osannut juosta. Että tää on se painike, mistä se tekee tän liikkeen. Mutta nyt Pocahontas osaa juosta. Ja vähän kovempaa osaa juosta. Osaa juosta hitaampaa. Ja sit vähän kovempaa. Mä rakastan tätä animaatiota. Se jotenkin tää hahmo-animaatio on ihanan sulava. Ja nyt ton puurungon yli pystyy juoksemaan. Kävellen siitä ei pääse, mutta juoksemalla kyllä. Make sense.
ainakin mulle. Noin. Kivasti päästiin yli siitä. Pistä keikka. Pocahontas on kyllä kans yks Shadowin shaukkoja. Otters can swim and dive. Try to help them play to earn their special ability. Eli siis Pocahontas ei osaa uida. Tai osaa, mutta se ei osaa sukeltaa. Mikä ikäinen Pocahontas on? 21. Vähemmän. Ei se kauheasti paljon vähemmän voi olla, kun se oli naimisiinkin menossa siinä elokuvassa. Joo, ja tosiaan... Ei, kun tulee tänne nyt. Sit mä kerään noita Marioja tällä Miikolla, niin sillä ei oikeastaan oo mitään pelillistä merkitystä, vaan sillä sais vaan salasanan aina kentän lopussa. Ja mä otan sen ihan siltä varalta, että että jos tää taas bukaa niinku viime kerralla. Että tää peli ihan suorilta käsin vaan niinku bukas. Ja sit mun piti pelata koko peli alusta ja sit kävi ilmi, ettei se mun ahottanut lainkaan tätä. Saukon henki siitäkin vasta. You found the spirit of otter. Now you can dive and swim. Hienoa. Pocahontas ei olekaan enää hyödytön. Pocahontas can also dive from great heights. Can you find the tall cliff? Juu. Tuolta ylempää, mutta kun mä haluan mennä nyt... Kummalla mä nyt pelaan? Katsotaan, jos se hyppäisi tästä. Juu. Jee! Hyvin teit, Pocahontas. Ja täältä löytyy ensimmäinen kaulakorun palanen, eli... Tässä pelissä on muistaakseni 5 kaulakorun palasta. Ja jos ne löytää ne kaikki, niin sitten ansaitsee viimeisen eläimen voiman, joka on kotkan voima, niin viimeisen kenttään. Ja sitä ei saa millään muulla tavalla, paitsi keräämään noin kaikki kaulakorun palaset. Se on aika jännä, että me kerätään sen kaulakorun palasia, vaikka sillä on ihan selvästi tuossa spritessä niin se kaulakorun kaulassa. No, en viitti rikkoa aivojani tällä logiikalla enää. Nyt juostain kalliolta alas! Holy shit, edes! Ja nyt pitäis sitten... Miiko ei osaa uida, niin Otetaan tästä tämmönen puupalanen. Ja tuodaan se tänne, missä Miiko odottaa meitä. Hyödytön pesukarhu, mutta pakko se on saada toiselle puolelle. Eli vedetään se tästä järven poikki. No, kukahan tuossa ottaa kiinni siitä hyvänä näkö. Kanootilla ei pääse valitettavasti ajamaan tässä. Ei pääse valitettavasti tässä pelissäni. Miiko pääsee tälle puolelle, noin, kivi pois tieltä ja kanin koloon. Mutta me ei päästä tästä ohi, koska tuossa on harvinaisen äkäinen lintu, niin Pocahontas on pakko auttaa. Sukelletaan. Ja Pocahontas on kuin Spyro, häneltä ei lopu ilma missään vaiheessa, vaikka kuinka pitkälle uisi veden alla. Kova mimmi sanoisin. Mutta tosiaan, niin... Ole pahoillani, rakkaat ihmiset, katselijat. Mie tarkistan vielä, että nauhoittaahan tää varovasti. Koskaan ei voi olla liian varovainen, mä haluan, että se toistuu taas. Kyllä se nauhoittaa. Hieno homma. Jopa ajan tuon sammakon tosta ensin pois. Hush, mene pois, koska Miiko ei pysty hyppäämään tollaselle lumpeenlehdelle, jos sillä on sammakko. Tämäkin käy järkeen todella hyvin. Tullaan tänne, niin tää lintu rupee häiritsee minua, niin... Sitten päästään Miikolla alas. Mä sanoin alas, en nyt ihan veteen asti alas. Mutta mennään nyt tällä pessukarhulla tonne... Ettiä päin, koska mä muistan, että täällä on yksi tehtävä, mikä Miikolla piti tehdä, tää busle.
Tää on itse asiassa aika kiva idea niinku se, että tähän on otettu niinku Miiko ja... Niin. Miiko mukaan pelailuun. Ja tää on tosi lyhyt peli, siis tässähän on tota 4 kenttää, jotka on... Mutta ne on pidempiä kuin tuossa Leijonakuninkaassa ja huomattavasti helpompia, että niissä on tosi vaikea. Tässä ei oikeesti voi kuolla muuta kuin tipahtamalla. Siinä oli tallennuspaikka. Niin tota... Ihanaa kun noi kukat puhkee, kun kukat niinku avautuu, kun Pocahontas kävelee sitä ohi. Mitä noille käy? Joo. Kukat puhkee kukkaan, kun Pocahontas kävelee sitä ohi. Hei hoppia! Joo, eli tota... A baby bird fell out of its nest. Can you help by putting it back? Yes. Se vaan, missä se lintu on, niin... Haluan noin hintit pois. Olis pitänyt ottaa ne pois, kun en mä periaatteessa tarvii niitä, mutta... Jätin ne nyt tohon tota... Siitä katsojia varten. No siinä on lintu. Maassa ja... Se on se pesä. Tää on hyvä, kun toi Pocahontas ottaa sen, niin... Hotk! Se näyttää oikeesti ihan siltä, kun se söis sen. You're now holding a little bird. Pocahontas on kannibali. Koska Pocahontas on lintu. Jää, saatiin linnun voimat. Autettiin pikkulintua, niin saatiin linnun voimat. Kävisipä se oikeassa elämässä näin helposti. You earn the spirit of the bird. Find more feathers to take long falls without getting hurt. Eli voidaan tipahtaa korkealta, ja jos on näitä sulkia. Ai sulat auttaa ja pikkulinnut auttaa, niin ei menetetä tätä elämää. Sitten autetaan tää meidän hyödytön ystävämme täältä. Jätetään Pocahontas ja sukkelee sen jänees! Mikä takia Pocahontasilla ei ole jänisystävää? Jänikset on niin söpöjä. Eli tullaan tänne ylös ja... Nyt Pocahontaskin pääsee tänne ylös, kun sillä on kiviapun kalliolla, jota olisi voinut ihan hyvin kiertää mun mielipiteeni mukaan. Joen kautta, järven kautta. Siinä on viimeinen marjaterttu. Tästä kentästä. Kiiruhda, Pocahontas, kiiruhda. Noni. Tulee hirveä hinku katsoa se elokuva, kun pelaa tätä peliä. Pocahontas on mun all time favorite Disney-elokuva heti ton Mulanin jälkeen. Nyt se Mulan peli ei kyllä ollut kauhean mairitteleva. Jee, juostaan kohti ja siellä on meidän iskä! Tää on Pocahontasin iskä. Father! Winkabo, daughter. Come, we have much to discuss. Yes. Mahtavaa. Eli eka kenttä oli siinä ja mä voisin ottaa ylös ton koodin tosta, jos mä löydän kynän jostakin. Ihan vaan siksi, ettei tää taas bukaa. Tää bukaa, mutta siis... Niin. Koska... Mä haluan säilyttää noi... Haluan säilyttää noi... Kaulakorunpalaset. Tämä varmasti sitten pystyn näyttämään teille katsojille sen viimeisen voiman. Tässäkin on kiva musiikki. No, jatketaan. There's a stranger in the land. Use your animal powers to find the path through the forest and meet the visitor. Of course. Ja tässä kentässä on paras musiikki. Mun mielestä. Eli... Pocahontas katsoi sinne telttaan, niin mennään Miikolasalla kuuntelemaan vähän niin kuin elokuvassakin. Sieltä tulee kaksi varjoa juttelemaan, keskustelemaan. My daughter, I have exciting news! Kokoom has asked for your hand in marriage. But father... Kokoom is a fierce warrior and a strong leader. Straight from Skyrim. But I feel my dream leading me down... My dream leading me down another path. Noniin, Pocahontas karkasi ja meidänkin on karottava. Tai ensin marjat.
kaikki marjat saa kerättyä, niin pitää tehdä erilaisia uhrauksia pelaajan vuoksi. Ihan nyt. No siinähän se Pocahontas on. Anteeksi, menen edeltä. Koska täällä on tällainen kiva paikka, että Miiko pitää auttaa veden yli. No, vaihda sitä hahmoa. Sitten juostaan, Poksu. Se veteen. Hoppia. Se on hyvä, kun se juoksee tänne, niin se näyttää siltä, kun se vaan kompastuisi kesken kaikesta. Ei noin pitänyt käydä. Use Miiko to help the squirrel find his friend. Ja siinä on orava. Veljeni lempiotus. Se vihaa oravia. Itse pidän niistä erityisesti savustettuna. Okei, ei. Oravat on söpöjä. Mutta autetaan nyt Miikolla ja... Ette ikinä arvaa, minkä taidon Pocahontas oppii oravalta. Mikähän se mahtaisi olla? Miettikää nyt hetki. Noin. Kukahan tässä ei hengen, kun Miiko auttoi orava. Taas käy järkeen. Great! You got the spirit of squirrel. Now you can climb trees throughout the forest. Eli nyt voidaan kiipeillä. Mä olen edelleen vähän sitä mieltä, että Pocahontas on aika hyödytön ilman noita sen eläinkamuja, mutta... Kai, nääkin täytyy joskus oppia jollakin iällä. Ei kukaan meistä ole orava syntyessä. Pelkäisin, jos joku muu kuin orava olisi orava syntyessä. Vitu hauska. Tämänkin kallion olisi voinut kiertää uimalla, mutta ei ole pakko, jos ei halua. Tehdään elämästä vaikeeta. Eli tonne luolaan nyt olisi matkamme viepi. Ei kun... Pocahontasilla. Jos mä pudottautun tästä, niin osunko mä ton puupalan päälle? Koska Pocahontas muistaakseni menettää siitä enkkaan, jos osusi. Mennään ensin tänne, koska täältä löytyy... Fisuja! Autetaan Fisua hädässä! Fisua hädässä, lol. Kaikki, jotka tietää. Kaikki. Jonnet muista. You receive the spirit of fish! Press A to swim faster. Ei ole kauhean kätevä taito, mutta kyllä sitä viimeistä kenttää ajatellen se on. Että voi uida ripeämmin.